kunkeri ekana. Joo, jos sä puhuat nää! Mä pull. Mä odotan tulee mukana. Älä kuole. Pull! Toi siivet! Pull more. Nyt yksi. Eka ottaisin tosta jotain sähköpoti. Jaari meeni hakemaan. Jaariko! Ko! Beware. Mikäs viikko nyt oli? Sama viikko, eikö se ole? Ei ootais meidän tarvitse. Beware. Meidän palahiileri pystyy hoitamaan pursti homma. Jos mulla on siivet. Ilma siipiäkin. Kotkan poiki ilman siipi. Ota tää taas. Oh fuck. Se oli se patron. Patron. Mulla on pulkkaveri vielä. Mä rokaan tuo. Rapid fire satuttaa. Just se. Pitää rukuta kuhien taas tuohon näin. TD tuli just sinne. Rukuta vaan käy. Ei nouse, saatana! Pystykää pulssi. Kaskettu. Niin CD tuli, niin se saattaa ehkä vähän tappaa. Hyvä. Siellä varmaan... Tuli. Jani varmaan päälle. Anno ei oo häntä. Sanota itse. Mulla on silmä edessä. Assistance protocol activated. Nyt muottaa täältä tää sähköä. Tää siis toi Timonen täältä. Oh, hyvä! Tää sit otti! Joku ottaisi pala piipulta. Meidän se ottaa samaa aikaa, mutta hän kerkee. No ota sieltä putkesta. Sitä mitä mä oon yleensä ottanut. Ryyppöputkesta. Putkesta. A power node must be located within that slime. Missä se tuo? You'll have to sanitize it. Silloin. Niin, mihin sä meet? Miks se putki oli? Tuo, mikä tuo on? Tulla. Takana. Ah, tuossa. Run, little shaman. Run. Kuulis eläin. Antteli ja kaukana. Älä kuole. Mä en kuule, toi Dima Hunter kaukana. Se oli Hunteri, ei Dima Hunter. Niin, niin oot se Dima Hunteri. Mä en sano, että se on Dima Hunteri, siellä vaan sanoit, että se on sinä. No, koska minun HP oli tippunut sillä. Ei, hänellä oli vähemmän kuin sulla. Tai oli. Se on stop complaini. Vaikka mulla oli vähemmän. Sivä. Muistakaa. Mulla on 3 hiili. Beware. Nopeesti. Suffocating smokki. Kuka ottaa täältä? Mikä se oli? Täällä oli se sähkö, mut... Ei sähkö, kun toi perus welding. Mulla on jo welding. Mä voin ottaa sit. Ota, eikö sulla ollu TD? Et oo näin. On. On, mulla on 2 TD:tä. Minun vijoilla on TD. Hui saatana. Käytin papulis suoraan. Totta kai silmä tulee, joka ei hajota mitään nyt. Pitää vissiin vähän väistelläkin tuota silmää. Vai pitääkö? No ei, mä ajattelin, että se helpottaa sinua, mutta voin mä seistäkin. Se oli Jari toive, kun tässä voit seistää. Mä tein TD-paladin hiileri. Koitit tappaa omia saata. Näköjään. Mut se oli kyllä... Se oli... Corruption tuli. Se oli hyvä loosta. Tuo N-Soft, joka teki sen. Eiks kaikilla nyt sähkö? Paitsi jää tankille myöhemmin. Otat siel sitten. Otanko? Just näkös tämä. Mun tavallaan pitää tehdä tämä. Mä hiilan tekemällä tämä. Katsotaan puppaa. Nopee kuolema. Tää popit nopeesti. Oh,
mulla siipi vielä vähän aikaa. 7 sekuntia. Thing from the beyond. Sanitation required. En ne hiila itse. Run away. Run away. Sori, mä eikö siis oli väärä. Protectioni. Joo. Piti laittaa itselleni. Mulla oli toi se sun nimellä laitettu. Et se targettaa sua suoraan automaattisesti. Jätkä on makrottanut sen. Se oli sun necrotic juttu varmaan. Sai stackit aina pois. Sulla ei se makro, joka ottaa sitä pois. Jep. Mut se oli mulla nytkin, mutta klikkasin. Mun piti laittaa itselleni, mut... Mä olis oli Breeda, kun hito Breeda, miks ei auta ees. Mennäks mä herolla tää? Joo joo, tää voi mennä herolla, kun ei ne seuraavat on niin pahoja. Tää on vähän ärsyttävä. Onneks nyt ei oo Quakeia. Meidän potti. Himeeni. Kaadaa. Mä teen ne. Sanitation required. Total wave, nyt pitää tästä kaas tänne. Aha, vasara kerkes. Battery on seuraus, niin ei paljon haittaa jos jää tähän paikalle. Error. Mobility compromised. Beware. Mä oon varmaan ainoa, joka ei oo mennyt mitään röhaipai. Ah, toksiveivi, no tässä on tapahtunut mitään tullut. Kuole nyt se saatana. Se kuoli, mä et saa hiilannut teitä. Pyynnöstä. Hyvä. Et se tykännyt. Tai mä haluun. Tuo perkele voitti minut. Hei, 17 K-depsi, hei ilman zappia. Get the chat, man! Remain alert! The flying menace has altered its trajectory. Its flight path will take it over the heaps. I suggest avoiding that area. No hyvä, kun nyt ei oo Quake, niin. Mä olisin unohtanut tän vitun portaan. Kaikki varmaan pärjää. Paitsi mitä sai purstin näköjään. Ai nuokin purustas. Näköjään. Siisti. Minä itteni. Missä oli ajatus kuhota? Sait tästä. Se on muuska. Se menee kuhkeen. Otetaan tän kaverin luona. Tuo joku power, niin mieluummin sinne pienemmän päin. Tästä on yks vaan. Oho, TD tuli. Eikä ottaa vieltingiä tästä. Kuka teistä ottaa tää öljy? Onko ne jäljit? Varoka. Onks sulla haste? Kellä? Ei. Mulla ei oo mitään. Sieltä nyt haskeet. Assistance protocol. Se on viimeinen. Mutta silti ootte ottanut. Kaikki ootte ottanut tää.
Mä en ottanut kahta vielä. Oi liian. Siis yleensä kaikki on varastettu tän minulta. Missä Veltingi? Assistance protocol. Jaa, mulla on jo full power. Onks niin niin tuota kas? Yeah. Koska ne vittu blasterit. Granaatti varo. Hittu kun nyt mikään DK enää voi tulla näitä. Mä rupesin spämmää kuuta, mutta ei ollut. Tämä oli auena vaan. Oho. No. Hän sun lähtee henki. No. Meinas. Mana is needed. Onks se kriipa? Mä reipoin. Kuoliks joku vai kuoli? How do you keep our team hunter alive? Koska mä olin hilmassa Juuta. Juu prio. Juu prio. Ramton tiko ei, kun team hunter ei. Tänne pitää taas hakea niitä sää. Silmä. Jullekki. No niin, mun piti seistä siinä. Eikä mitään. Sun piti tanssii siellä. Aijaa. Kyllä mä voi tanssiakin. Toi teiti mä hattu. Tulla full power just. Sä merkkaat skallin väärin. Otappa taas kärppäri eka. En saatana tapa. Täällä on scrappy blaster. Patrolli tuli. Mulla on jollekin sähköä. Kiva juuli lähellä. Joo. Tuo juoksi just mun läpi siitä. Oh, just keräsin heittää vasara. Kaikki sai pulloa OP-suunnille. Beware. Onks tota pystynyt tunnaa? Ei. Ei. Missi ei ole vähän hidas. Oh, just kerkisin laittaa bubble. Oisin muuten kuultu. Mä olin Ninni vieressä vielä, niin ei edes liikku. Liikun vieressä. Vähän. Mulla on jo noin, mulla on vaan sähkö. Ja mä oon pitää antaa tolle Team Hunterille. Mitä saada vielä öljy? Kyllä oikeastaan rasva. How do you know my name? The old thing from beyond on mulle vähän hiiliä teinä kaikille. Tässä on shokki, kuka ikinä tarvitsee. Eikö se Demon Hunteri? Eikö sillä on jo? No mie autan niin. Mä oon kaukana. Et sä niin kaukana oo. Ai Miina. Sä tossa overbot. Jätiks mä turhaan tää mun kuupauri tähän? Tuolla ois yksi kappale öljyjä. Tu missä? Siellä. Tossa mä... Ai jopa! Juu! Rasvaa. Nyt on kaikki. Mulla on jo full powerin, niin on varmaan. Kuusen pelon sinne. Mopo. Kaikki on juu siinä edessä. Nautin toiseksi. Viima Hunteri ei ottanut. Ne voi ottaa tänne. Ne voi ottaa tänne. Ninni! Helas. Muista, että tää on pomovilkka, niin justkin teillisiä kuvaa. Jaa, aina. Juu selvis. Mä oon ohi kattoo sitä. Tänne. Mulla on agro jostakin syystä johtaa. Mä en tiedä mistä. Mitä ihmettää? Volt boosteri, joku.
Eiks tää nyt vaihtaa jo? Ah, Omori. Saa sitä manaakin. Se on tuon random liike. On polttuus, eli auki pitää vaan hiilata sen. No niin, niin kuoli heti kun se reuvas. Lopo tuossa. En kerran nyt hiilata tota enempää. Vittu, nytkin mä saan vasta full bore. Varokaa. Lopo. Mä nyt Nintille liio händi. Yritä juu selvitä. No ei me ollut tiukka. Aukki, tykkäätkö pomo viikosta? En, kato mun manaa. Ensimmäistä kertaa pitkään aikaa niinku mana rupee loppuun. Kaikki mekanismit melkein vaan soppaa. Tää on vasta 15. Aatte 30. Mä syön, menkää vaan. Mechagon's war machine appears to be changing course. Mä ei oo. Se ei oo trassi. Silti. Se spin sattuu. Ei sattu. Demon Hunter halus hiili, kun mulla ei edes ollut paljon manhaa silloin enää. Se oli kuollut silloin. Se joka antaa manaa, jos mä hyökän. Se kuoli, niin silloin se sanoi, että hiili. Jep. Olisi pystytty sanonut aikaisemmin. I'm out of range! Täällä on sähkö. No voisaa. Tää kuoli. Self-destructi. Juu taas lähellä. You likes to be close. Ei se mitään, jos on lähellä, kunhan ei oo siinä. Muista ottaa se pienenkin sieltä. Kato huupaa tähän. Shockwave, shockwave. Taas. Shockwave. Hunter petitkin tietää paremmin. Otit sä se pien? Otit. Sitten tää pillari. Ja skipataan tää pakko tässä. Kamp-kamp-kamp-alede! Mulla on 40 corruptionit, tää silmät opee silti tulemaan aika paljon. Tässäkö me tapetaan tää? No joo, kun näitä ei lasketa pummoksi. Jännä, että ne minionit vastataan kuitenkin purskikamerilla. Ja polsteriksi. Nyt ei kuitenkaan polsteri tätä luuta sieltä. Mikä on aika hauska, kun se kumppaa täällä. En luottanut meidän tepsiä tarpeeksi. I'm detecting a power node within that trap den. I doubt they will relinquish it willingly. Sun petti orma tappumassa. Petit on perseestä. Onko näin? On. Ne on aina tekemässä jotain muuta, mitä niitä ei pitäisi tehdä. Haha.
Kyrpiin, niin... Kyrpäin. Tunniin. Shockwave. Pitäisikö me tappaa sen robotin ekan? Aika hyvin Jari otettiin vaikka... Ei kohdalla. Ole. Silmä. Beware. Taakse molemmat. Seuraa valmiina. Ei tässä vaan se vikaa. Vikaa pomo siihen kurssiveissiin. Kyllähän siihen muista kyllä. Kyllähän mie muista. Että siihen nyt tähän koppapomoon käy, kun tämähän on semmonen easy kaveri. Ainakin se on seuraavaksi se vikaa pomo niin johonkin, eikö mä ajattelin, että aikaa menee taas. Eikö se on ihan seuraava jo. Meidän voi mennä ottaa tänne vuoteen. Ota vasemmalta tänne. You have 0 seconds to comply. Pitäis jättää se tuo kauppaa. Ei oo. No meillä on täällä yksi pinna jo. Jätä seuraavaksi tuo mikä tulee kaukana. Ai sit joku jättää vaan ottamaan. Vittu kuulin harhaajansa. Tarkennetaan. No, minä varmaan otan tuon. Mä en ottanut, mä näköjään otin vahingossa tuon maaksi. Smässäs suoraan sinne. Ready to rumble! Perkelee! Ottakaa portaalit. I will deactivate the node. Move with haste and 300 tonnia jäi tuota vittu demoa vielä jälkeen. 66ko. Se meni lopussa ohi saata. Meneekö me tähän takas? Exemplary work. With the power nodes inert, the machine will return to its hub to recharge. Oh, mä pääsin, mä kerkisin samaan aikaan tullut. Now is our chance to disable it and acquire the access code. By shutting down the power grid, Tinkmaster Overspark has turned the hunter into the hunted. I have many tools. Splendid, Keela. But make sure you include a passage about my rugged fortitude. My readers deserve to know that I'm more than just my incredible brain. And I will. Tosti ilme. Vaakka. Ja huomaa. Niin, niin heitä mulle vähän pistereksi. Missä on tuolla? Ja unohin koko skittisi. Mäkin unohin, koska sitä ei näkynyt niin hyvin. Mä käytin mun full power näihin, niin on varmaan edellyt myös. Pystyykö tästä ostaa ottaa wildiin vai tuleeko sieltä kissoja? Häh? Nyt siellä saa. En miekä. Jotain kissoja. Niin, mä uskotan. Miks sä yritit taas? Täällä on veldit, jos se haluaa. Tossa platformilla. Mä tulen ylhäällä. Mä tarvii sit apu hiilamisessa ehkä näin teidän puolissa. Assistance protocol activated. Mana is needed.
loppuu pari 30 sekunnin päästä. No, olisiko me edes tarvittu näitä enää? Ei varmaan. Mä oon huomattu, että 92. Paitsi, että me yritetään liutati pomolta. Ei varmaan. Ei varmaan. No, ei, kun tää on boss viikko vielä, niin... Se on niin vittumainen muutenkin se satana eventti siinä. Pysä auttaa vähän. Muista täällä on burst. Eiks täällä ollu pieri? Mie osun pieri, älä tuu lähellä, älä tuu lähellä. Just huomasin, että siinä oli joku ympärä, mutta sitten laukasi ennen. Neljä stäkkiä, joo, olkaa varovaisia. Mä säästän liivan handy. Vierit. Miksi pitää vierittää väärää suuntaa? Mä en nyt kerki ottaa tankilla pois. Piti ottaa itseltäni. Niin, tapetan tässä. Mä otin tankilla pois. Mä osun vieri vielä. Mä en osu. 45 sekuntia, että mulla on full power. No hyvä, täällä on full power. Joo, enää tiiminkiä vain sanon. Mm. Nyt kun täällä tuntee, että tää on aina ollut vihdoista, niin kotottuna se tiimingi. Saanko mä full powerin tuohon pomoon vai saanko käytetä tähän? No riippuu tarvitse. Katsotaan mikä tilanne, kun mä rupeen pustamaan. Oh. Nää rupeaa, mä kyllä käytän tähän. Koska vikaan ei tuu paljon mitään. Muistakaa kaikki intu... Kaikki liikkeet satuttaa vikusti siinä. Niin. Nyt vaan lossiketaan. Missä toi on? Missä Ninni on? Ninni, miksi tää on lossittamassa? Mikä lossittaa? Tuu tänne, missä me ollaan! Pois hänen silmistä, ettei hän näe meitä. Sitten häntä ei tarvi interruptaa. Tuo on ehkä vähän huvittavaa silleen, että sä oot pelannut aika monta vuotta PoVia ja sen tiedät tuota. Se osuu minuun. Voin taittaa. Tämä mä en otakaan, en dispela itse. Kuka ei interruptaa? Kaikki välit kuultaan. Toimiks tähän? Oli pakko. Ja 30 sekuntia muu taas. Voimme mennä jo. Kohan Jari jo tässä ulottuvuudessa. Onks se niin justiinsa, jos mä eri ulottuvuudessa? Mun ois varmaan pitänyt tulla. Mihin juu saa kuulua? Se on se dotti, mikä sun pitää hiilata. Mä sitten hiilata. Fulminating sap. Mä en edes nää sitä. Tää lyö meidän aika kovaa tällä viikolla. Beware. Tästä on botti tappa. Eli se pitää vaan hidastaa ja tuntuu. Tästä ei voi tappaa. Yli yli yli, kohta sattuu. Varotaan se yhtistura. Beware. Fire! Deploy the reinforcement. Beware. Prepare for annihilation. Jee, mä olin eka.
Tää hiilta. Mä en pääsi. No mä vihaan tän. Ihan selvästi hyppää yli, niin silti se laskee se osuvaksi. Niinku nyt. Se toi on. Mennään sit tällä helvetin ympyrällä. Mä hiilan. Kauhea pitkäntö. Just mennään. Kerkesi perille, saatana. Come on, speedy. Käytä vaan huoista. Reiku hajaa se, kun aapittu pelaa taas. Ai full power, jätkät! Mitä se kuttia? 7. Ei tää riittää, se menee vielä ylös. Joo. Aa, vielä vähän. Vielä vähän! Yes! Riitti perkele. Aa, top hiili silti. I feel happy. Mä sain kengätkin. Kenkä stappii? Se ottaa mut krittiin. Oliks tää 14?